Tervehdys Filminurkasta. Olen nyt Porvoossa ja takanani näkyy Porvon tuomiokirkko, jossa järjestetään tilaisuus, jossa soitetaan elokuvan musiikkia. Elokuvan musiikin sävelet kajahtavat jälleen yhteisvastuukeräyksen hyväksi Porvoon tuomiokirkossa. Saamme kuulla musiikkia muun muassa elokuvista Jurassic Park, Star Wars, Pirates of the Caribbean, Sound of Music, Frozen ja monista muista kappaleista. Lavalla ja urkuparvella Porvoon seurakuntien kanttorit sekä Oleksandr Tsarkin pasunassa. Tilaisuuteen on vapaa pääsy ja kolehti kerätään yhteisvastuukeräykselle. Tämän vuoden yhteisvastuukeräyksellä tuetaan nuoria, jotka kokevat syvää yksinäisyyttä tai ovat vaarassa syrjäytyä, menettää elämänhallintansa tai mahdollisuutensa hyvään elämään Suomessa ja maailmalla. Kysytään lisää tästä konsertista Kaisa Sidorovilta. Olemme Porvoossa ja kuulimme äsken elokuvan musiikkia soitettavan uroilla ja pianolla ja pasunalla. Kerro vähän, milloin ja miksi tämmöinen tilaisuus on järjestetty? No, pointtihan tässä on tietysti hyvän tekeväisyys, eli me ollaan yhteisvastuukeräyksen asialla. Ja tätä oikeastaan vuodesta 2019 asti tällä The Sound of Movie Music -nimellä tehty tätä konserttia. Ja tämä oikeastaan on ehkä lähtenyt siitä, että kun meiltä kanttoreilta nykyään pyydetään esimerkiksi häihin aika paljon elokuvamusiikkia. Ja sitten on vähän tylsää, että ne hienot kappaleet jää niin kuin vaan siihen yhteen tilaisuuteen, vain niille ihmisille, jotka on siinä paikalla. Niin se on tavallaan ollut se alkusysäys, että sitten tämä on sitten laajentunut vähän muuksikin kuin mitä on häihin tullut harjoiteltua niin sanotusti. Mutta että tämä on tämmöinen niin kuin ihana, mitä nyt sanoisi, tämmöinen kevättalvinen kevennys omassa työssä. Näin maallikkona herää kysymys, että kun on tämmöisiä hienoja Morriconeja ja on säveltänyt näitä musiikkia, niin miten ne soveltuu tähän urulle? Onko se samat nuotit, mistä soitellaan, vai pitääkö niitä erikseen sovittaa urulle? Kyllä se täytyy erikseen sovittaa. Että aika paljon tehdään sitä, että soitetaan niin sanotusti pianonuotista. Ja sitten siitä soittaja itse tekee sen sovituksen uruille. Mutta urut on niin kuin pieni tai isompi orkesteri. Eli jos ajattelet, aika paljon on orkesterimusiikkia elokuvassa, niin sitten yritetään ikään kuin niitä samoja sävyjä tuoda, mitä siellä elokuvassa kuuluu, niin tämän soittimen kautta. Että ei tarvita niin kuin kokonaista orkesteria, kun on niin kuin
yksi soittaja, joka tuntee soittimensa ja voi luoda sen sinfonisen maailman sillä. No, oletteko te itse tehnyt nämä sovitukset sitten? No kyllä, suurimmaksi osaksi. Että siellä taisi joku kappale äsken konsertissa olla, mistä oli valmis urkusovitus, mutta kyllä se soittaja yleensä sen luo sen sovituksen. Mites nämä urussa on, niin siinä on monta riviä noita koskettimia tämmöisiä, niin kuinka helppo tämmöistä tai vaikea on niin kuin omaksua? Meneekö tässä vuosikausia, että tämmöistä pystyy soittamaan? No siis mä olen itse aloittanut 10-vuotiaana urkujen soiton. Että tämähän eroaa pianosta esimerkiksi teknisesti tosi paljon, että tarvitaan erilainen kosketus, koska se ääni syntyy eri tavalla kuin pianossa, vaikka niin kuin koskettimet sinänsä näyttää niin kuin samalta. Ja sitten tietysti se, että on vielä niin kuin jalat, soitetaan jaloilla ja käsillä, ja sitten ehkä parhaimmillaan myös lauletaan yhtä aikaa, että on siinä niin sanotusti monta rautaa tulessa, että kyllä se aika pitkään vie sitten se soittimen niin kuin hallinta. Ja se on tietysti sääli, että urut on usein täällä parvella piilossa, niin ihmiset ei pääse ikään kuin näkemään sitä työtä, mitä kaikkea tähän liittyy. Jalat liikkuu, kädet liikkuu, äänikertoja vaihdellaan, että saadaan eri sävyjä ja muuta. Niin kyllä se on. Aika usein on siis, että on aloitettu pianolla niin kuin musiikin harrastaminen ja sitten urut alkaakin kiinnostaa. Tuossa on muuten poikkeus, oltiin Prahassa ja siellä oli tämmöinen kappeli, missä Mozart, niin siellä ne urut oli siinä niin kuin edessä. Joo. Ja sehän oli niin kuin tosi hieno katsoa, että siinä ne niin kuin loisti. Joo, se on näin. Ja sitten just kun oli puhetta noista musiikkitalon uusista uruista, että sehän on mahtavaa, että se soittopöytä voi olla siinä niin kuin edessä. Etkä sä ole siellä pelkästään parvella piilossa, vaan yleisö pääsee näkemään sen kaiken niin. In action. Aivan. Sitten tämmöinen perinteinen kysymys, mikä on sun lempikappale ja samalla lempielokuva? Apua. Näistä elokuvan niin. Niin aiheisista. Elokuva-aiheisista on niin paljon, siis tietysti John Williams niin kuin säveltäjämestarina. Ja sitten kyllä mun täytyy myöntää, että nämä Disney-sävelmät, joita tässä itsekin pari tässä äsken konsertissa lauloin, niin ne on jotenkin sellaisia itselle niin kuin sydäntä lähellä olevia, jotenkin sellaisia ihania sitten. Ehkä Rukajärven tie-elokuvassa. Mä muistan, että mä oon siitä niin kun nauttinut siitä musiikista tosi paljon. Sitten valitettavasti ei tässä kuultu. Ja Schindlerin lista. Tämmöiset niin kun vaikuttavat elokuvat sitten ikään kuin sen Disney-kepeyden rinnalle. On hienoja elokuvia, jossa on vielä hienompia musiikkia. Ja sitten ne periaatteessa vähän niin kuin jää unholaan. Mutta se on nyt, tää on mielenkiintoinen tilaisuus, koska niitä nostetaan eri tavalla niin kuin keskiö siinä, koska elokuvan musiikki on todella, todella niin kuin tärkeää. Kyllähän siis se on ihan niin kuin ensisijainen keino siinä tunnelmassa, minkä niin kuin elokuvan tekijä luo mihinkin, jos ajattelee jotain vaikka tappajahaita, että miten se niin kuin tunnelma tulee, se jännityksen tiivistyminen sen musiikin kautta, niin se on ihan tosi jotenkin tärkeää. Ja mä en ole niin hirveän herkkä, mutta esimerkiksi Myrskyluovan luodon Maija-sävelmä, niin se jotenkin sitten kyllä kans näitä suomalaisista niin kuin pureutuu. Onko sulla suomalaisista elokuvista musiikkia, mitkä jää erityisesti mieleen? No se Rukajärven tie on semmoinen, ja kyllä toi Myrskyluoto, sitä itse asiassa toivotaan tosi paljon tänä päivänä myös hautajaisiin ja häihinkin, että se on selvästi niin kuin suomalaisille tärkeä sävelmä, ja kyllä se on semmoinen, että itsekin sitä niin kuin nauttii soittaa kyllä. Här finns allt som jag älskar. Också det som inga längre finns. Du ska inga vara rädd, Maja. För vad då? För någon. Du ska inga vara rädd för någon. Tässä oli monesti toinen ihminen. Mitä se tekee? Se painelee näitä nappuloita edestakas sitten vai mitä Joo. tapahtuu? Eli kun uruissa ääntä tulee tasan niin
paljon tai sen väristä kuin näitä äänikertoja. Näiden nimi on äänikerto, että minkä verran näitä on täällä niin kuin valittuna. Niin tämä on semmoinen väripaletti. Ja sitten välillä, jos haluaa vaihtaa väristä toiseen tosi nopeasti, niin ei vaan kädet riitä, vaan sitten tarvitaan avustaja, joka sitten vähän lisää tai poistaa niin kuin ääntä. Eli yleensä voimakkuusvärivaihtelut sitten tulee tätä kautta. Ja sitten nuotin kääntöä, että kun nyt vaan on ne kaksi kättä, niin sitten välillä loppuu kesken. Niin. Nähdäänkö me ensi vuonna tai kenties tänä vuonna tämä sama tilaisuus uudelleen vai mitä on luvassa? No, näyttää siltä, että ehkä ensi keväänä jälleen. Tämä on jotenkin, musta tuntuu, että me kanttorit ollaan tästä myös aika innoissaan, että on niin kuin ihana soittaa, laulaa, musisoida niin kuin ihmisille, jotka nauttii näin paljon. Ja elokuvamusiikki on semmoinen, joka yhdistää ihmisiä ja sitten samalla just ollaan sen hyvän asian ytimessä, eli yhteisvastuukeräykselle sitten siinä samalla voi vähän lahjoittaa rahaa, jos haluaa. Mutta vapaa pääsyhän tänne on, että tämähän on sillä lailla poikkeuksellista, että jos haluat mennä musiikkitaloon kuuntelemaan elokuvamusiikkia vaikka orkesterilla, niin liput maksaa. Niinpä. Tänne ei maksanut. Tämä on tosi hieno. Porvoon tuomiokirkko tekee paljon tämmöisiä musiikkiesityksiä, minne on vapaa pääsy, niin ihmiset on helppo tulla sillä tänne. Kyllä, se on niin kuin monissa kirkoissa nimenomaan tämä idea. Mä heitän yhden ajatuksen tähän loppuun, että onko teillä käynyt koskaan ilmi sen, tai siis mielessä, että näyttäisi täällä mustavalkoelokuvaa ja sitten pienolla tekisi säästyksen tai millä tekisi sen musiikin sinne? Itse asiassa on ollut mielessä ja tollaisia näytöksiä on ollut, jos nyt sanon, että ehkä Porissa tai Tampereella on ollut just tällaisia, että niin kun joku soittaa sen säästyksen siihen taustalle, että on käynyt mielessä. Ja pistetään mietintään edelleen. Joo. että se on kans, vaatii tietysti aika paljon soittajalta, että pysyy siinä niin kun elokuvan tahdissa ja pystyy luomaan sen tunnelman. Joo, mä oon muutamissa esityksissä ollut, niin se on kyllä jännä fiilis. Kyllä. Yksi oli Sodankylän filmifestivaaleilla teltassa ne Hitchcockin elokuvaa näytti ja sitten siellä oli Oulun sinfoniorkesteri, joka veti siellä, niin se oli kyllä unohtamaton kokemus. Ihan varmasti. Mutta hei, kiitän sinua näistä sanoista ja toivotaan, että näitä tilaisuuksia tulee lisää jatkossa. Ihan varmasti tulee ja kiitos kun tulit paikalle. Ihan mahtavaa. Kiitoksia. Olipa hieno tilaisuus. Eipä tässä muuta kuin nähdään taas ensi kerralla uusien elokuvien ja uusien tarinoiden merkeissä. Nähdään silloin. Moi moi!